Se olisi mun mielestä tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa jalastettaisiin paskaa ja seuraavassa videossa sitten ajetaan sitä, että mä nyt kuvaan nämä tälleen putkeen, mutta mä julkaisen eri aikoihin. Ja mä tuossa kun iskä lastas ja ajoo paskaa yhden kuorman aluksi, niin kuvasin vähän sellaista täytemateriaalia, sellaista lisämatskua. Ja nämä on tosiaan mullahan täällä naapurissa ja meillähän nyt ei enää ole lehmiä nykyisin, niin nää on sitten kärrykkä nykyään naapuri, mutta omilla koneilla muuten. Joo, ei muuta kuin koneesta päälle tää C-sarjalla, niin käytetään tosiaan täältä ja tässä on jo ajeltu, niin ei tarvi hehkuttaa joystickia päälle, paneelia päälle. Nyt toimii kauheasti tästä näin ja laitetaan sinne sellainen 1200 kierroksia ja sitten on neliveto päällä. Mä koitan nyt sellaista taktiikkaa, että otan nelivetoa tässä päällä ja sitten otan nelivedon pois sitten tuossa kun ajaa niin sanotusti kun sillä lailla kun kauhaa ja tavaraa. Tätä kauhaahan nyt ei aivan täyteen saa niin kuin oikein millään. Se on kuitenkin tällainen, tämän tyyppinen kauha. Nyt tässä kun sitten kauhaa on tavaraa, niin sillä lailla vaan sitten neliveto poikas päältä. Se kääntyy paljon paremmin ilman nelivetoa kuitenkin. Pitäisikö mun ottaa pois tuota siitä? Sinne vaan paskaa. Meinaa vähän tarttua tuohon kauhahankin. Ja täällä on kahdenkin muusta paskaa sitten, niin vähän kumpaakin sillä lailla yhtä paljon laittelis, niin tässä on niinku kuiva paskaa, joka on niinku ei oikein kuovittaa sit. Eli tää on niinku olkipaskaa ja sitten tuossa on tuollaista turvepaskaa, johon mä en edes käyttänyt nelivetoa. Siinä keskittyy liikaa tähän väläpättämiseen taas, niin. Liikaa. Sinne vaan. Ja kuinka teille näkyy? Tosiaan nyt sitten nelivetoa päälle sitten kun päästään tuohon ottamaan. Napsaat mun tosta vaan nopee neliveton päälle täältä siinä kun tota, otetaan tavaraa tuolle, eli nyt vaikka vaan jo neliveton päälle ja nyt täältä vaan tässä turvepaskaa enemmän tässä. Noin ja neliveto vaikuttaa jo poikas. Nämähän toki menee ainakin nämä valtrat niin sillä lailla, että tuo neliveto menee tuolta jarrupolkimellakin niin päälle. Elikkä tota, pakkohan ei ole käyttää tota nelivetoa. Näin ihan pikkasenkin pitää jarrulla. Vaikkei niin kuin se jarruttaa, niin se kytkee nelivetoa päälle. Sitähän voi käyttää hyödyksi. Vähän joutuu venkslaamaan tässä, mutta tota, ihan saa laitettua vielä tästä. Suoristetaan vaan koneesta tästä ja tosiaan mä laitan tähän välillä teille sellaista täytematskua, mitä tuosta tuli kuvattua ja mä en tiedä leikkaalenko mä tätä muuten, kun tää nyt on silleen easy peasy homma tavallaan. Tässä nyt ei oo mitään ihmeellistä, mutta niin, mitä voi olla, että tollasen venkslaamisen, että en vakusti laittanut tuota. Vähän tuolta turhaa venkslaalua joutuu vähän niinku välillä tekemään. Täälläkin on kuitenkin vielä aika paljon paskaa. Ja näin. Mitä siitä tuohon eteen täältä ihan perus. Niin joo, neliveto. Vedänpäs tuolla jarrupolkimella pyörä sitä nelivetoa. Tämähän toimii tosiaan aivan hyvin näinkin. Mä en varmaan käytä perus nelivetoa nyt sitten niinku ollenkaan. Tai siis on toi perus neliveto, mutta se vaan kytkeytyy sitten siitä polkimesta. Näin. Sinne vaan tavaraa. Tää on Tempon 10. PTU 10 Hydro. Kärryt ja noishan olis toi jarrukin, mutta sitä ei olla käytetty muistaakseni uutenakaan. Että mä en oikein tiedä minkälaisella mekaniikalla se koko jarru kytkeytyis, kun se ei oo. Ei kun
kun ne oli siinä muuten perus semmonen. Mut sitä ei ole ikää käytetty ja ei se varmaan edes toimisi. Siitä olisi alusta lähtien pitäisi uudesta lähtien käyttää. Ja siis voi olla, että toimisikin, mutta muistan, kun ei ole käytetty. Saattaa olla, ettei toimisikaan. No, jarrukki on kytketty toisiinsa, niin ei saa oikein hyvin jarrun avullakaan käännettyä tästä. Niin joutuu vähän venkslaamaan. Mutta tuota, se mitään haittaa. Sillä lailla kiirettä se ei oo. Tässä ei oo missään nimessä eikä tarvisi ollakaan näin kommi. Mekään pitäisi urakoida. Onko selvällä paskaa tuolla kauhassa? Mitä vähän heiluu? Heiluu tuo kauhas, siinä vähän toinen korva. Toinen korva vähän sinne kulunut. Pikkasen täältä ja rommaa. No, kyllä me vaan täysinäisiä kauhoja saadaan, vaikkei nyt niin täysinäisiä yritetäkään. Määrällisesti edes muista, kuinka paljon tänne nyt on jo laitettu paskaa, mutta yritetään saada mahdollisimman tasainen kuorma kuitenkin. No nyt siitä alkaa nähdä. Tietää paremmin, kun alkaa näkemään, että minkä kohtaa saa laittaa enemmän tai paremmin. Ei tullut laskettu, että kuinka paljon mihinkäkin kohtaan on mennyt se paskaa. Antaa laitteekin täältä. Vähän tossa jarrulla, niin saadaan neliveto yhtiöidettyä. Siitä tuleekin hyvin täyteläinen kuorma. Sieltä sitten sinne perälle vielä. Vielä kun tää on tälleen vajaa tuossa toisella puolella, mihin on jo enemmän tavaraa, niin se on hyvä käyttää hyödyksi tällä lailla. Pistetään se tuonne perälle. Ja sitten sitähän voi tuosta kauhalla käyttää, että työntää noihin tonne saa kauemmas. Ja saa tasoitettua ylipäätänsä tuota kuormaa sitten kauhalla tuolla lailla tekee. Käydäänpäs ottamassa välillä. Siitä taas on tosi likaset. Kummaskin meidän raktori on tosi likaset nämä lasit. Ja tuossa päivemmällä vielä, kun aurinko paistoi suoraan pahemminkin tännekin, niin vähän meinas olla näköongelmia. Puhtaat lasitkin on aika jees aina silloin tällöin. Siitä nelikkoa ja ei kuovitettaa sen linjaksi. Saisikin muuten heti täysillä kääntyä. Ja nyt kun sitten painoa enemmän tuolla ylhäällä, niin se helpommin kuopii. Ja se vähän jopa ilman nelivetoakin puskee. Se ei oikeinkään nelivedolla eikä ilman paino on tuolla edessä niin paljon. Takapaino ei varmasti olisi paha. Joo, nyt se ei ota ollenkaan. Pakko kytkeä vähän nelivetoa tuosta. Pitäis enemmän tulla eri asennon, että saisi paremmin tähän eteen. Pitäisköhän meidän nyt kääntää monesti. No ei, kyllä me voidaan tämän kauhallinen voidaan tiputella näinkin. Seuraavan kauhallinen. Otetaanpa heti tavaraakin tästä. Samalla vähän siivotaan mitä on tippunut ja saadaan tästä niinku tilaa. Ja otetaan muutenkin tavaraa enemmän tonne kauhan oikeaan päähän. No, aika tasainen, niin siitä tuli vähän vahingossa. Nyt käydään vähän pakittamassa tuolla niin pidemmällä. Näin, josta me saadaan raktoria enemmän näin päin. Tätä mä hain. Me saadaan paremmin tänne eteen lastattua. Ja vielä menee tavaraa sinne tuonne. Mä en tiedä, mä en varmaan matkaa sitten siihen seuraavaan videoon oikein paljon oota, mutta se jää sitten teille nähtäväksi, kuinka mä sen touhasin. Taas näin päin, otetaan tämä sitten perälle, kun on tuossa vasemmalla puolella enemmän tavaraa.
lähden mä tänne kärryn takapäähän kautta peräpäähän. Yhtään tiedä paljon tuolla toisella puolella, niin ei vitsi aivan liikaa kattua, että komiasti höyryä. Otetaan vähän täältä edestä ja siitä vähän keskellä. Nuo, alkaa olemaan siitä, sinne perähän ei tarvisi enää vissiin laittaa. Sinne eteen saisi ottaa taas vähän tälleen tällä taktiikalla. Taas pitkään aikahan lastaillut kuorma-ajalla yhtään, niin tää on vähän tällaista. On mulle ensimmäinen kuorma, jonka iskä on tuossa tosiaan, että mä oon kuvailtua kans ja näin. Niin mä ajattelin, että kuvataan ne vielä, kun on vielä valoa ilman niinku raktorin valoja. Niin kuvataan nyt tässä vaiheessa. Heti alkuun sitten tämäkin osuus on keskellä, sais vielä laittaa. Elikkä sellainen kauhallinen mie. Pitäisikö ottaa tuota turvetavaraa tuohon keskelle sitten vielä. Siihen se olisi vielä laittaa. Sitten tuosta vähän nelivetoa. Tää on kuitenkin niin liukasta, kun täällä on vähän tämmöstä lörtsyä tavaraa tämä pohja täällä. Saataisin muutenkaan. Vähän joudutaan vissiin venkslaamaan kerran, jotta saatais tuohon keskelle. Mä en oo ihan varma, tarviiko edes venkslaamaan. Lähtee vissiin tuo jää. Ei tarvi. Tai siis... venkslattiin jo, mitähän mä selitän. Välillä taas mä en keskity puhumiseen, vaan enemmän tähän tekemiseen, niin sitten käy näin. Mä sanon ihan mitä se. Mutta harvemmin se niin päin. No jaa, siellä oli vieläkin kauas. Se taitaa olla aika hyvä. Ihan pikkasen sinne voisi laittaa. Ei se nyt vajaa oo, mutta niinku sillä lailla, että pikkasen voisi laittaa. Mutta ei tarvitse. No siinä sitten vaan kierrokset poikes laitetaan. Kaava voi laskea vaikka maahan, että me nyt ei kauan olla pois. Että ei oo pakko ja nämähän ne menee tuosta pois. Ja kun valot on pois, niin ne on sammuksiin ja tuonne. Metsi kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Smoikka moi moi, morjes, piu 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 piu.